Meillä on uusi ystävä matkassa. Nimittäin GoPro 6 hommasin seuraavaa reissua varten. En välttämättä tätä reissua tarkoituksenmukaisesti, mutta nyt tämä on koetuksella tämä kaveri, että mitä tällä pystyy tekemään. Ja oikein kätevä pieni vekotin näyttää olla. On tosiaan täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä, on lähdössä Riikaan viikonlopuksi. Tänään on torstaipäivä ja ensimmäistä kertaa hyppään Finnairin kyytiin. Mielenkiintoista, kun itse on suomalainen eikä ole kertakaan ollut Finnairin kyydissä ainakaan mielestä, niin tässä nyt on semmonen 45 minuuttia aikaa lähtöön ja mä chillailen täällä tässä vakkarimestassa. Tää on oikeastaan paras kahvila varmaan täällä, hienoin ja tunnelmallisin omasta mielestä, pystyy vähän rauhoittumaan täällä yläilmoissa. En ajatellut mennä katsomaan, onko mitään Black Friday-tarjouksia tuolla kaikissa myymälöissä. Vähän epäilen, että ei ole. Huomenna olisi siis musta perjantai ja tarjouksia hurjasti liikenteessä ehkä. Mut mä lähden katsomaan niitä tarjouksia nyt tonne Riikaan ja katsotaan, mitä kameralle nappaan. Todennäköisesti en ihan hirveästi kuvaa. Oon menossa siis kaveria moikkaamaan, joka opiskelee siellä ja nyt on tällainen rentoutuminen pitkä viikonloppu. Ei tarvii miettiä mitään. Todennäköisesti en ihmeemmin mitään työhommia tai muuta tällä reissulla tee. Mulla ei edes läppäriä mukana. Mulla on vaan ainoastaan hyvä kirja ja hyvä fiilis mukana ja uusi ystävä GoPro. Lähdetään katsoa, mitä saadaan aikaiseksi tältä reissulta. Tervetuloa matkalle mukaan. Nähdään Riikassa. Boom! Hirviar. Riiassa täysin turistina täällä ytimessä. Kävin tuossa Stokkalla äsken pyörimässä. Samalta näyttää kuin Suomessakin. Ihan kivan näköinen miljöö tässä keskellä kaupunkia. Joku joki tuossa kulkee. Ei mitään haju, että mikä joki. Mulla ei ole Riiasta mitään käsitystä. En googlittanut yhtään, että mitä täällä voi nähdä, mutta onneksi on paikallinen opas saapumassa tuossa parin tonnin päässä koulusta, niin katsotaan sitten mitä täällä oikeasti voi tehdä. Mutta tälleen ensikosketuksena ihan kivan näköinen kaupunki. Tuossa nappasin lentokentältä Taxify-palvelun kautta taksin ja oikein hyvin toi perille. Maksoi 8 euroa, meni joku 20 minuuttia ehkä. Kuski ei kyllä puhunut sanaakaan englantia, mutta perille toi ja hyvin, hyvin rauhallisesti ajo täällä kaupungin sykkeessä. Ei mitään valittamista, annoin herralle 5 tähteä. Kiitos kun toit perille. Nyt täytyy vaan selviytyä. Mä kävelen täällä päämäärättömästi. Mun piti mennä lukemaan kirjaa, mutta en malttanut. Tuossa oli kahvitaloa ja teetaloa, missä vois istuskella. Varmaan menen sinne, kunhan jäädyn ensin täällä vähän aikaa. Täällä on yhtä viileä kuin Suomessakin varmaan, kuin -2 heittämällä. Mut fiilistellään nyt Riikaa. Kivan näköistä. Hauskaa, että on puistot säilytetty. Sanoin, että on
hyvin nätin näköistä täällä. Mutta ei täällä ihan noin lämmin kuitenkaan, kun tässä taustalla näkyy. Sukkahousuilla painaa täällä. En tarkeni stoppatakki oltava, mutta täällä vissiin taretaan vielä pikkusen paremmin kuin Suomessa tätä kylmää. En tiedä miltä tää näyttäisi kesällä, mutta mä luulen, että olisi kyllä aika hienon näköinen. Iskälle piti ottaa tuossa puheluun, kun Helsinki-Vantaan lentokentälle ajelin, että ollaanko me käyty joskus nuorempana täällä Riiassa. Niin sanoi, että ei olla, mutta ollaan me ajettu meidän Euroopan kiertueen aikana läpi kyllä tästä maasta. Että olen käynyt tässä maassa, vaikka hirveästi en kyllä mitään muista. Mutta anyway, nyt ollaan täällä ja otetaan selvää Rion hienouksista. I like it. On täällä enemmän nähtävä kuin Kotkassa. Mä en tiedä kyllä missä me taas nyt on, mutta ehkä tää selviää pikkuhiljaa. Lento tänne, 90. Jos olisin kuukautta aikaisemmin ottanut lennon, niin 60. Ihan naurettava hinta sillä, että lennät suoraan maasta pois. Mulla olisi mennyt enemmän rahaa, jos mä olisin mennyt Joensuuhun serkuille Kotkasta, vaikka omalla autolla tai ylipäänsä julkisilla, kun mulla meni tänne tullessa. Kannattaa lähteä pidemmiksi viikonlopuiksi pois maasta. Mä olen jo ihan myyty tälle reissulle, vaikka mä oon tunnin ollut maassa, niin tämä oli hyvä päätös jo tässä vaiheessa. Tulin teettoa lukemaan kirjaa. On kyllä hauska miljö keskellä puistoa. Voit vaan istuskella täällä ja naukkailla teetä. Mä nyt kyllä otin kahvia, mutta tosi hyvän näköinen mesta. Tässä nyt luen muutaman tunnin kirjaa niin pitkään kuin näkee. Täällä on aika pimeä tunne, mutta saa nähdä milloin täällä päin maailmaa pimenee. Luulen, että tunnin päästä viimeistään. Ihan huikeeta. Pakko sanoa, että hauska tilata tuosta tiskiltä, kun sä et ymmärrä mitään, mitä tuolla lukee tuolla seinällä. Ymmärsin sanan kafe, mutta sitä ensimmäistä sanaa en ymmärtänyt, ja tuossa oli nyt tommonen, mikä liian tämä on. En tiedä, ei näytä tutulta. Ja pakko sanoa sekin vielä, että täällä on tosi hyvä lukea, koska mä en ymmärrä sanakaan, mitä tässä oikealla tai vasemmalla nämä ihmiset puhuu, niin mä voin vaan keskittyä omaan kirjaan, koska Suomessa aina saattaa häiriintyä siitä, että menee jonkun muun tarinan mukaan, kun kuuntelee mitä vieressä puhutaan. Mutta tää on hyvä, tää on hyvä. Mä oikeesti luulin, että mä tilasin jotain kahvia. Tää näyttää vähän kahviota mun silmään. En tiedä, miltä se teistä näyttää, mutta ei tää kyllä yhtään kahvilta maistu. Ja teetalohan tää oli, mihin mä tulin. Jotain tummaa teetä tää on ja en sit tiedä. Jollain maidolla varmaan terästettyä, mutta ties sit mitä toi. Ehkä vähän semmonen kaneelinen maku. Mä oon huono näissä makuleikeissä. Mä oon niin huono makuaisti, että ei mitään käsitystä oikeesti, mitä toi on. Ihan hyvä. Vaikka sanoin, että täällä kaupassa on niinku fiilistä, musiikki on sen verran kovalla, että tulee vaan kylmät väreet. Suomessa kanssa tällä tavalla, niin ai että, kelpaa käydä kaupassa. Etin vähän Naikin tuotteita, sukkia ja ponnareita tulevaisuutta varten, koska hiuksethan kasvaa. Täällä voisi viihtyä pidempäänkin.
musta perjantai, mutta ei auta hirveästi soppailla. Käsimatkatavaroihin ei mahdu paljon mitään. Mennään parilla sukkaparilla. Eikä sijoiteta kaikkia rahoja tänne. Mikäs tää on? Taisin käydä väärässä liikkeessä äsken. Se on kaikkein mielenkiintoista. Tulee ruokakauppaa täällä uusissa maissa. Näyttää niin erilaiselta ja sä oot niin eksyksissä, että mitä kaikkea täältä oikeesti löytyy. Tääkin näyttää semmoiselta, että olisi niinku maistiaisten paikka, mutta ei ole, ei ole. Et saa koskea, ei. Lumisade. Näkyyks tästä mitään? Näkyy. Wow. Mua huvittaa, kun tässä kirjahyllyssä on kaikki kirjat, mitä mulla on omassa kirjahyllyssä. Wow, hyvä kirjakauppa. Sit vai odottaa. Kello on... Mitä hittoa, se on vähän ennen 7 sunnuntaiaamu. Siellä se jossain on. Ei täällä liian aikaisin pidä olla. Se oli tuskaton operaatio. 40 minuuttia lähtöä. Meni Tsekinissä ehkä 3 minuuttia. Isot propsit Latvialle ja isot propsit Taxify kuljettajalle. Ajo 110-70 alueella, niin oli aika nopea reissu. Sanoin, että 17 minuuttia lentokentällä, niin meni ehkä 12. Suomessa taas. Oli kyllä naurettava helppo toteuttaa toi Latvian reissu. Pääs helposti sinne, ei mitään ongelmaa mihinkään suuntaan. Ja meni kyllä viikonloppu nopeasti. Sit kohtaa. Oi voi. On täällä vähän viileempi kuin Latviassa. Ei haittaa. Salvi saa jo tullakin. 25. päivä marraskuuta kuitenkin. Missä olet, Talvi? Pistetään lyhyt matkaveelokin päätökseen. Katsotaan, miten umpijäässä auto on. Nyt mennään väärään suuntaan. Täällä Jumbon kauppakeskuksen katolla. Auto seissä koko viikonloppu, tässä on -6 astetta pakkasta, kysyin kuljettajalta, niin ei hyvältä näytä. Tää siltä, ettei hyvältä näytä. Tää on suhteellisen jäässä nuo autot, mitä tosta kattoo, mut toivotaan, että auto lähtee käyntiin ja ettei ihan liikaa tarvi raaputella. Näyttää vähän pahalta. Ei vitsi. Täällä tuntuu sormissakin, että on niinku syvä jäässä. Kyllä tätäkin pemmiä. Vissiin vähän tuulee täällä katolla. No, ei muuta kuin kaikki vaan Latviaa. Kannattaa lähteä pidemmälle viikonlopulle. Todella edullista. Maksa tosiaan 90 lennot ja naurettavaa helposti pysty lentokentillä liikkumaan. Palvelu pelas ja Taxify on hieno sovellus. Maksamaton mainos. Ei muuten kuin äärimmäisen hyvää joulun odotusta. Nyt se talvi on täällä.